Terve! Tänään meillä on makutestissä Coca-Cola Life. Coca-Cola Life. Tää on reduced calorie cola. 35% fewer calories than Coca-Cola. Mitä lienee sitä tarkoittaa? Annetaan niinku maustettu stevialla ja cane sugarilla. Ja sitten meillä on tämmönen cane cola. Maistetaan kumpaakin. Joten ensinnäkin tälle purkille, anteeksi, mulla on vähän flunssa. Silti haluan tehdä videoita. Tää on aika tylsän värinen, kun on pelkkä vihreä. Joo, antaisi jotain 2,5. Se haisee kyllä kolalle ja näyttää ihan mustalle kolalle. Joten eiköhän maisteta. Ei paha. Ei paha. Tulee mieleen ehkä vähän toi Coca-Cola Zero. No sehän on sokeritonta ja näin poispäin. Kyllä mä voisin toisen pullonkin tai purkillisen juoda tätä, jos vaan joku ostais mulle. Ei vaan. Nää muuten löysty Lidlistä eilen, kun mä kävin yhden naisen kanssa, tai siis yhden mun naapurin, kun se pyysi mua että heitä hollolla Lidliin. No, sitten on tää Poilan Bottlingo Game Cola Sugar. Maistetaas, miltä onnistuu. No aukeshan se. Pullo aika tylsän näköinen kanssa. Antaisin sillekin ehkä 2,5/5. Kyllä se kokikselle tuoksuu. Eiköhän maisteta. No, ensivaikutelma voisi sanoa, että aika sellaista niin kuin kun laihaa kokista jois. Ei hyvää. Ei todellakaan hyvä. Ei jatkoon. 2/5. Elikkä niin kuin yleisarvio tämä kokis saa, no, se 2,5. Ruokosokeria käytetty tässä näin. Joo. En suosittele kenellekään. Tämä ainoastaan, jos haluaa juoda toisen tölkin kokista tai tätä Coca-Cola Lifea. Kannattaa toki kokeilla. Ei sitä koskaan tiedä, jos vaikka tykkää. Niin. Ei mulla muuta.